Terve. Aiotko ottaa influenssarokotteen? Joo, mä oon. Juu, ei kiitos. Kato, mä en tommoittiin vieraisiin myrkkyihin usko. En meinaa, kiitos, ottaa niitä meikäläisen elimistöön. Että meidän mutsin mökkinaapuri, yksi Eenokki, sen muija otti toissa vuonna sen rokotteen. Arvaa kuinka muijan kävi. Savoittein äityi reuma aivan hirveeksi ja vuotta myöhemmin rintasyöpä. Naurussa pitelemistä. Ei käy meikäläisen pirtaan tommoset hommat. En ota. Kiitos. Ja Eenokki oli juuri sanonut sille meidän mutsille myöskin, että katso vähän sen poikas perään, että ei ota sitä rokotetta, kato nääs, koska mitä siitäkin tulisi, se oli se narkolepsia-homma, muistakko? Mitä? Ei käy. Tämmöttet pelit, en mä täällä unipäiteen voi kato pitkin seiniä ajella, ruuat lentelee mihin sattuu. En käy nukahteleen, kiitos. En ota. Moro. Ihmisillä on ennakkoluuloja rokotteita kohtaan. Ja influenssarokotteissa se erityisesti liittyy tähän 2009 vuoden rokotteeseen, joka oli tämä pandemian rokote, Pandemrix-rokote, jossa oli tämä selvä yhteys narkolepsia-tapauksien lisääntymiseen. Sitä on tutkijat selvittänyt nyt viime vuosien aikana ja havainnut, että se todennäköinen selitys on se, että tässä rokotteessa oli sellaista rakennetta, sellaista antigeeniosaa, joka aikaansai elimistössä semmoisen vääränlaisen vasta-ainereaktion. Ja tätä samaa ainesosaa, mikä siinä Pandemrix-rokotteessa oli, niin sitä ei ole näissä tällä hetkellä kausi-influenssan ehkäisyssä käytettävissä rokotteissa ollenkaan. Ja tämä rokote, mikä esimerkiksi tänä syksynä annetaan, niin se on sama rokote, jota on annettu ja käytetty jo vuosien ajan, jopa 90-luvulta alkaen on tätä rokotetta käytetty, ja siinä ei ole tämmöisiä ominaisuuksia kuin tässä Pandemrix-rokotteessa oli, eikä sitä ole yhdistetty mihinkään näistä esitetyistä sairauksista. Se on turvallinen.